Heippa! Tänään mä näytän mitä mä tilailin täältä 11 esitteestä ja sitten mä oon myöskin päässyt etenemään Oriflame-urallani, niin siitä kerron myöskin sitten vähän ja näytän mitä ihania lahjoja mä oon saanut. Mutta katsotaan siis ostokset ensin. Ja ihan ekana mä näytän tän Nov 8 Plus Skincare rutiinin. Eli täällä on 5 tuotetta. Täällä on Gel Cleanser, silmänympärysvoide, eli siis geelipuhdistaja, silmänympärysvoide, sitten seerumi, päivä- ja yövoiteet. Ja ne lukee aina tuossa kyljessä. Ja tää ihanassa tällaisessa salkussa tulee. Ja mä tän jo niin kun unboxasin, niin kun näytin, että mitä täällä on, niin tuossa viime tai sitä edellisvideolla, kun mä esittelin tämän nykyisen voimassa olevan esitteen, niin tällä videolla mä unboxaan tämän. Eli mä en nyt näytä hirveän yksityiskohtaisesti, mutta Oriflame-sivulla siis saa tehdä sellaisen ihoanalyysin, digitaalisen, että kun sä meet siihen, niin sitten se kysyy, että ootko mies vai nainen ja ikä ja missä asut, koska asunpaikkakunnallakin, mikä ilmasto on, niin ne on erilaisia Suomessakin, niin sekin vaikuttaa. Sen takia sitä kysytään ja ehkä 10 kysymystä se kysyy ja mihinkään ei ole pakko tietysti vastata, että sä pääset silti eteenpäin. Sitten se kysyy, että saako niin kun skannata sun kasvot ja kannattaa laittaa siihen kyllä se hetken niin kun skannaa sitä ja sitten se näyttää sulle, että missä on rypyt ja missä on epätasaisuuksia ja kaikkea semmoista. Ja sitten kun sitä swipailee ehkä taas 10 kohtaa se näyttää, että missä on mitäkin, niin sitten lopuksi se sanoo, että mikä näistä 5 Nov 8 skin rutiinista sulle sopisi. Taitaa olla enemmänkin, kun on sitten se pinkki Nov 8-sarja ja sitten on vielä miesten sarja. Mutta mulle tuli siis tällaiset tuotteet ja siellä on se geelikleenseri, silmänympärysvoide, sitten on päivä- ja yövoide. Ja mikäs täällä oli alla vielä, niin se ihana seerumi. Se taitaa olla mulla jo käytössä ja myöskin silmänympärysvoide on lähtenyt käyttöön, mutta jokut on vielä ja yövoide on myöskin käytössä. Että suurin osa on jo lähtenyt käyttöön ja tuo on aivan ihana, ylellisessä pakkauksessa tulee ja ihania tuotteita. Ja niin mä unohdin sanoakin, mulla on nyt tätä, mikä on tässä kannessa, niin mulla on tätä ripsaria. Tänään tein äsken tuon videon pelkästään tästä ripsarista. Ja tää on kiva tällainen, tän saa taittaa tämän, niin pääsee sitten todella lähelle niin kuin ripsirajaa laittamaan, että se lähtee heti sieltä ripsien juuresta niin kuin kaartamaan niitä. Ja tykkään kyllä, tää on tosi niin kuin pehmonen, tää ei tunnu yhtään, että sulla olisi edes ripsaria ja kaareuttaa ja erottelee ja sellaiset niin kuin höyhemmäiset, niin kuin lash lift, sitä tää mimikoi, niin siltä se tuntuu, että ei tunnu miltään, mutta tosi hyvä ja mustaa väriä tulee ja hieno ripsarikeksintö. Kynsillä mä en oo tätä hankkinut, nyt tää on ollut mulla jo monta kuukautta käytössä, Frosty Lavender, mutta kysytään aina, että mitä on kynsillä ja sitten sanon mitä mulla on huulilla. Nämä mä tilasin nyt ja heti pääsin testailemaan, eli The One-sarjan lip liner, huulen ympäryskynä, huulikynä. Sävy on Magnific Brown. Tää on aika tumman ruskea, tuolla on niinku viininpunainen. Ja sitten otin tätä niin kuin
rajauskynää ajatellen otin tällaisen Hydrating Lip Gloss. Ja tämän sävy arvotaan täältä, kun ei nähdä ihan tosi hyvin, niin tää on Creamy Caramel. Niinhän siellä lukee ihan selkeästi. Creamy Caramel. Niin tosi ihanat tällaiset vähän jo niin kuin syksyiset sävyt. Mä otin muitakin. Tässä on huulikiilto Glowing Nude. Täällä on pieniä tuollaisia hilepartikkeleita ja tosi kiva tällainen nude-sävy. Ja sitä ajatellen mä otin rajauskynän, mikä oli kyllä sitten vähän liian vaalea. Se ei tehnyt mun huulille oikein mitään. Mutta se on niinku, tommonen tosi ihan niinku nude. Niinku. Varmaan nimikin on, katsotaan, Lip Liner Coffee Caramel. Tää oli ehkä vähän vaaleampi kuin mä ajattelin, mutta varmaan tulee käyttöön. Se on kiva, sillä pystyy niin kuin, sitten värittämään vaikka koko huulet niin, ja käyttää niin kuin pohjustuksena, niin kyllä sille käyttöä tulee. Ja mitä hän kaivaakaan sieltä? Timanttivoide. Voiko olla? Ei päästy tätäkään videota ilman timanttivoidetta. Ja kyllä, hän näyttää sen taas. Tää on niin nätti. Tää kansi on niinku timantti ja tosi ihana anti-aging cream. Käy yö- ja päivävoiteeksi, koska ei ole suojakerrointa, niin molempiin käy ja itsellä käytössä ja rakastan. Ja myöskin timanttisarjaa tulee täältä. Misellivesi on taas hankittu. Ja älyttömän hyvä, poistaa meikin, kosteuttaa. Tältä mä poistan edullisimmalla micellivedellä yleensä meikin. Ja sitten vielä tällä, niin tällä lähtee aina vielä niin kuin lisää. Tää jotenkin niin kuin oikein imee ne kaikki epäpuhtaudet ihosta. Ja sitten puhtaalle iholle timanttivoiden, niin chef's kiss. Ja sitten lisää No Age-sarjaa. Näissä on kiva no tässä ei ole, mutta joissakin on kiva tuolla niin kuin maalaus tuolla kyljessä. Eli täällä on Oil to Milk Cleanser. Ja luin jostakin, että niin kuin öljypuhdistus on jo sinänsä niin kuin anti-aging tuote. Että kun se kosteuttaa, niin se auttaa niitä ryppyjä vastaan taistelussa. Ja sitten tuota voi käyttää myöskin kaksoispuhdistukseen, että ensin käyttää tämän öljyisen, sitten pyyhkii esimerkiksi timanttimiselivedellä sen pois. Niin sitten on niinku on anti-ageattu ja refreshattu ja on tosi puhdas iho, johon voi sitten laittaa yövoiteen. Ja Skin Renewing Peel. Tätä mulla on jo ennestäänkin ollut, mutta en ole ehtinyt vielä valitettavasti kokeilla. Mulla on se toinen kuorinta käytössä. Täällä se löytyy Optimal Exfoliating kuorinta. Mulla on tuo käytössä ja myöskin sitten tuo kosteuttava kasvonaamio. Niin mä yritän aina käyttää edellisen loppuun. Eihän se ikinä onnistu, mutta yritän, koska sitten haluaa jo niinku testata uusiakin tuotteita. Ja sitten täältä tuli kampa ja ihanampi Pampering Shower Cream Milk and Honey. Ja tätä on muitakin tuotteita. Tästä on shampoota, hoitoainetta, hiusnaamiota, saippua ja sitten on hand scrub, käsien kuorintavoide. Ja muutakin oli vielä. Asiakas on niitä jo hakenut, mutta tämä on mulla itselläkin käytössä suihkuvoide. Se on niin kuin suihkukeeli, mutta kosteuttava. Ja tätä haluan kokeilla käsien kuorintavoide.
Ja mulla on tulos vielä ripakopallinen Milk and Honey-sarjaa, justiinkin shampoota ja näitä hiusjuttuja ja pesuaineita muitakin, niin mä kerron niistä sitten, kun he saapuvat. Sitten on näitä ihania suihkukeelejä. Tuolla on toisessakin laatikossa. Onko siellä samat? Joo, näitä on oranssia on 2 ja sitten mansikkaa on 2. Eli siinä on grapefruit ja mansikka. Ja aivan jäätävän ihanat tuoksut näissä. Sitten on näytteitä. Otin tuosta Nov 8-sarjasta, koska se on aika arvokas, niin sitten pystyn asiakkaille antaa, että he saavat ensin kokeilla ennen kuin tekee mitään hankintoja. Sitten mulla on mask spatula ja cream spatula. Eli tällaiset, millä voi ottaa vaikka mulla yövoiteessa esimerkiksi, koska se on niinku purkissa, niin saa sieltä ottaa tuolla spatulalla. Sitten on Brow and Eyes Kit. Eyes, niinku silmäkitti. Ja tämän otin bonustuotteilla. Mä säästän siellä niitä. Mä ostan, tai aina kun ostaa jotain, niin kertyy bonuspisteitä. Ja niitä voi aina vuoden verran säästää. Niin mä säästän. Niin siellä on esimerkiksi näitä Nov 8 ihonhoitosettejä. Saa sitten ilmaiseksi niillä pisteillä. Niin mä otan näitä pikkutuotteita sieltä ilmaisia ja osan säästän noihin isompiin hankintoihin. Ja tää on siis luomiväri ja kulmakarvapaletti. Ja siinä on tuollainen pieni sivellin, mitä ehkä matkakäytössä sitten voi käyttää. Mutta kivat sävyt, 3 mattaista sävyä ja varmaan justinkin niin kuin ehkä kulmakarvoille tulee eniten tätä käytettyä, mutta myöskin tuo keskimmäinen sävy on tarpeeksi tumma, että sillä voi tehdä semmoisen pehmoisen niin kuin silmänrajauksen viistopäisellä siveltimellä. Niin tosi kiva. Mä rakastan ilmaisia tuotteita, onko mä muistanut sanoa. Otin sitten pisteillä lisää ilmaisia tuotteita. Tää on The One-sarjan Face Styler Blush. Eli poskipuna. Aivan tosi mielenkiintoinen tuote. Mitäs nyt, ettei me hajoteta tätä? Pitääkö tätä pyörittää vai? Joo, vähän piti pyörittää, niin tää on ihan todella mielenkiintoinen tuote. Ja ei tuu näköjään ihan sellaiset, että voi laittaa tällaiset trulliposket ja sitten pystyy vielä niin kuin levittelemään tuosta, häivytellä sitä vaikka siveltimellä, niin tosi kiva tuollainen ja niin kuin varsinkin aikuiselle iholle niin on hyvä käyttää noita niin kuin voidemaisia tuotteita, koska ne sitten niin kuin kosteuttaa samalla ja on sellainen kuulas ja nätti lopputulos. Sitten jalkavoidetta. Sitä menee, mulla on se keltainen isompi tuubi vieläkin kesken. Sitten tuntuu kestävän ikuisuuden. Sitten otin missä on makeup. Eli täällä on 5 in 1 tää Wonderlash. Ja tämä on se ripsari, mikä on Oriflamen ihan bestseller listalla, eli eniten myyty. Ja tämän sä saat, kun sä rekisteröidyt kanta-asiakkaaksi ja sitten tilaat minkä tahansa tuotteen. Se voi olla 1,90 € maksava joku maski. Niin sit sä saat tän ripsarin, mikä on arvoon yli 10, 15 €.
Ja todella todella hyvä ja pidetty ripsari. Ja sitten otin vielä, mitä varten mä otin nämä kaikki nyt käteen yhtä aikaa tuolta. Otin tällaisen False Lashes ripsarin. Ja tässäkin oli muistaakseni semmonen taittuva se pää, jos muistan oikein. Sitten on 2 rajauskynää. Olikohan nämä musta ja ruskea? On ehkä The One-sarjan tämmönen kynä. Ja tää taitaa olla sitten ihan terotettava. Voiko se olla? Saattaa olla, että tää on terotettava. Tai sitten tässä on joku systeemi, mitä mä en keksi. Mutta näitä on siis musta ja ruskea. Ja sitten ihania näitä luomivärikyniä. Näitä odotan innolla, että pääsen testailemaan. Nää pysyy niin kuin tauti. Mä en tiedä, onko se hyvä asia. Mutta siis luomiväriä, tätä voi suoraan laittaa luomelle ja sitten häivytellä siveltimellä. Ja ihanat tämmöiset sävyt. Ja tuota ruskeaa mä voin käyttää niin kuin sellainen pehmoinen rajauskin onnistuu tuolla. Nämä sävyt oli tuo ruskea on Desert Bronze ja sitten tää vaalea on Cool Sand. Niin erittäin mielelläni kokeilen. Mä nämä silmärajauskynätkin vielä piirrän tuohon. Tulipas helposti. Todella niinku, vau, todella pehmoset ja tulee paljon tuota väriä ja näillä 4 jo tekee ihmeitä aikaan. Eikä tarvi olla kuin rajaus ja luomiväri, niin kaikkea voi tehdä. Sitten taitaa olla huulipuna täällä. Lipstick, Georgian Gold-sarjan lipstick. Ja tää oli tämmönen Eternal Glow. Suojakerroin 25. Ja sävy on Glassy Mauve. Eli vähän taas on tällaista syksyistä värimaailmaa hankittu nyt itselle. Ja mä rakastan näitä Georgian Gold huulipunia. Todella kaunis, pehmonen. Ja tää tuoksu on niin jotain ihanaa. Ja pakkaus mainitsen myöskin aina, että on niinku tosi ihana. Tästä ei mene. Sehän on vähän no nyt se meni. Niin tosi ihania tuotteita. Aivan ihana päästä meikkailemaan. Ja hiuksille, koska minulla ei ollut kuuma suojasuihke. Taisi olla se, niin kun näissä lukee englanniksi, niin Hair and Scalp Care Plus Keratin ja For All Hair Types, kaikille hiustyypeille. Niin mielenkiinnolla kokeilen tätä, eli kun nyt mä en yleensä föönaa, mutta silloin tällöin tykkään kihartaa. Ja nyt kun mulla on se uusi suoristusrauta, niin kai sitäkin pitäisi opetella käyttämään, mutta mulla ei ollut mitään tuotetta sinne pohjalle. Niin nyt on, ja mä ostin jonkun halppisversionkin, niin niitäkin kiva sitten vertailla, että niin, kumpi on parempi. Pikkunen käsivoide käsilaukkuun tai autoon tai whatever. Ja hammastahna. Mä en tiedä, että Oriflamelta saa hammastahnaakin, mutta tätä niin kuin turkosin tai sinisen väristä tuupia suositeltiin Maximum Fresh Toothpaste, niin todellakin kokeilen. Ja tämän laatikon pohjalla on vielä 2 tuotetta.
Tää kestää varmaan taas ikuisuuden tää video, mä oon pahoillani. Eli kosteuttavat kiivi patches. Mä oon ostanut näitä ennenkin. En oo vielä ehtinyt kokeilemaan, mutta todella mielenkiintoinen tuote. Ja sitten face mask. Siinä on banaania ja joku kojimarja tuo taisi olla. Toisessa paketissa on vielä lisää näitä maskeja. Eli täällä on toinenkin tällainen banaani face mask. Ja sitten on energisoiva face mask. Siinä on porkkanaa ja inkivääriä ja sitruunaa. Kuulostaa todella raikkaalta. Ja sitten on passion hedelmä ja sitten tällainen omena lehtikaali kuorinta. Niin nämä on tosi kivoja ja niin kun asiakkaillekin antaa vaikka mukaan. Jotkut näistä oli mun mielestä just 1,90 € niin kun tarjouksessa, niin kannattaa nuotta pitää aina vähän jemmassa, jos oot edustaja. Sitten on 2 deodoranttia. Ja täälläkin on asiakkaalle lähdössä 2 deodoranttia. Näistä on asiakkaat tykänneet. Ja sitten käsivoide coconut oil. Oiskohan tää jäänyt mulle muistaakseni? Todella hyvä sellainen mietokookoksen tuoksu. Ei mitenkään hyökkäävä. Ja toinenkin jalkavoide. Sitten on pieni peitepuikko. Toinenkin pikku käsivoide. Ja palasaippua. Tää on vadelma minttu. Ja tää oli se kuoriva. Mä oon ennenkin hankkinut tän ja en oo vielä ehtinyt kokeilla. Sitten tähän lahjusosuuteen. Täältä mä oon vienyt jääkaappiin. Mä sain 2 sellaista isoa niin kuin kuoharipulloa. Ja sitten oli kampanja, jossa tietystä myynneistä sai aina yhden tämmöisen lyhdyn. Niin minä onnekas sain 3. Ja mä laitan nuo jotenkin nätisti niin kuin, settinä tuonne ehkä terassille. Sitten oli ensimmäinen lahjapussukka. Täältä tuli tämmönen diplomikin, eli platinum tasolle olen noussut. Ja Sanna-Liisi on meidän alueen päällikköpomo. Ja häneltä on siis nämä kaikki ihanat lahjat tullut. Ja täällä on Oriflamen kangaskassi. Ja sitten oli tosiaan se skumppa. Sitten Oriflame vihko. Ja näytteitä. Kortti. Tää on niinku jotain aivan mahdotonta tää lahjominen. Lisää näitä naamioita ja tosiaan Nov Age yövoiden näyte ja kynsiviila. Sitten täällä oli vielä Nov Age Men sarjan näyte. Ja sitten mielenkiintoinen, mä en ole tätä Wound-sarjaa Oriflamelta vielä oikein päässyt testailemaan. Niin tää on Vision Impurities Heat Mask. Eli lämpeävä kasvonaamio. Niin todella mielenkiintoinen tuote. Ja vaikka näissä on tää Wound-sarjassa ulkoasu vähän tällainen niin kuin, ehkä nuorisolle suunnattu, niin haluan silti kokeilla, että osaan sitten suositella omille asiakkaille. Ja seuraava lahjapussukka. Sanna-Liisi on näitä kerännyt varmaan sinne aina kun on saavuttanut jotakin, niin hänhän siis ei olisi mikään pakko näitä mulle antaa, mutta sieltä niitä lahjuksia vaan aina saatelee. Ja tää on kanta-asiakas rekrytoinnista, eli todella moni katsojista teistä on lähtenyt mukaan
Oriflamen mun kautta ja kiitän siitä super paljon. Ja on kiitollinen jokaisesta asiakkaasta ja jokaisesta brand-partnerista. Ja eli tää on sitten Soft Like a Peach Exfoliator. Eli persikkainen kuorinta. Ja myöskin vielä minulle vähän mystistä Wound-sarjaa. Mutta erittäin mielelläni kokeilen. Sitten täällä oli super mielenkiintoinen Vellosofin Natural Balance Shake. Ja tää on vaniljan makunen. Ja tää varmaan sekoitetaan veteen tai sitten soijamaitoon tai johonkin semmoseen. Lisää 2 ruokalusikallista 150 millilitraan vettä ja ravista hyvin ja sitten vaan ääntä kohti. Niin mielelläni kokeilen ja täällä on sitten vitamiinia varmasti. Täällä on herneproteiinia ja vaniljanmakuinen proteiinipiirtelö sisältää makeutusainetta, nettotasapaino, välipala. Sisältää runsaasti proteiinia ja on kuidun lähde ja proteiinia tulee 3 eri lähteestä ja niin kun todella mielenkiintoinen tuote. Ja myöskin aika arvokas lahja. Ja sitten on tämmönen Feminelle intiimipesuneste. Tällä voi pestä myös kasvot ja kaikki muutkin niin kuin tarkkuutta vaativat asiat. Myöskin siveltimet voi pestä sillä. Sitten oli Serum Boost Concealer ja mulla on muistaakseni tämä käytössä. Tää on sävy Light. Niin tänäänkin olen laittanut silmän alusille. Ja sitten on ihana lip liner lisää yksi. Mikä sävy? Nude Whisper. Okei. Eli alaston kuiskaus. Mielenkiintoista. Myös tuonne väliin. Siellä on nyt alaston kuiskaus tuossa poskipunan alapuolella. Todella kaunis pinkki. Ei liian tumma eikä vaalea ja varmasti tulee käyttöön. Ja sitten on vielä pieni huulipuna. Tämän pohjatekstit on ihan toivottoman pienellä. Matte lipstick. Ehkä Vibe Pink. Wow, ihana pinkki. Mulla menikin se yksi kirkas pinkki muuten huulituote just loppuun tuossa kesän aikana. Niin nyt on sitten, laitetaan sen viereen tuo rajaus vielä, kuinka ne käy yhteen. Todella hyvin. Ne on nuo 2 alinta. Ihana tosi niin kuin pinkki tuo huulipuna. Ihania lahjoja. Eikä siinä vielä kaikki. Täällä oli pari pussukkaa. Täällä oli tämmönen kesäinen maljakko. Tai tänne voi laittaa nyt vaikka muutama, jos on kapeita pitkiä siveltimiä esimerkiksi. Täältä tuli sivellinkin. Tää oli se Foundation Brush ja mulla on tämmönen käytössä. Ja opettelen sitä käyttämään. Ja lisää Wound-sarjan tuotteita. Wake Up Like This Skin Retoucher. Nämä on niin tosi mielenkiintoisen kuulosia tuotteita, että näistä täytyy varmaan tehdä ihan oma videonsa. Ja ihana pumppupullo, jos näin oikein, niin Skin Retoucher. En tiedä mitä semmoset tekee.
varmaan jotenkin niin kuin elvyttää. Sitten on vielä Wound-sarjan tuotteita. Daily Sleeping Mask. Unimaski päiväksi. Päivittäin käytettävä. Tää on ehkä se smurfivoide, mistä mä oon kuullut. Ja jos tää on se, niin tää on ollut Naistenlehdissäkin saanut huomiota. Revive Me Daily Sleeping Mask. Next Morning Radiant Skin Renewal Compilation Overnight. Joo, eli yöksi laitetaan. Ja sitten on uusi naama, kun aamulla herää. Niin aivan ihana päästä kokeilemaan. Vielä sieltä tulee tuotteita. Oh wow, seerumi. Ihana seerumi. Tää on varmaan se Lift and Firm, mikä mulla on käytössäkin, se pinkki. Joo, mä rakastan tätä. Ja just niinku kaula-alueelle, niin tosi ihana. Tuntuu aivan, että se niinku ihan muutaman käyttökerran jälkeen jo, että iho niinku vetäytyy ja on kimmoisampi ja niinku paremman tuntune. Ei ole sellainen tuulessa heiluva heltta, vaan se niinku jotenkin vetäytyy. Niin tästä tykkään todella paljon ja mulla on se toinen jo ainakin puolessa välissä menossa. Ja nyt sitten vipatuote. Nyt vasta. Onhan tässä ollutkin melkoista lahjomista. Tämä on... tämä on pohjassa tämän nimike. Pikku hetki. Tämä on... Blushing Rose. Minkäs mä itse tilasin? Muistaako joku? Ei se ollut. Niin, mulla oli se ruskea ja sitten tämä. Ja nyt mä sain vielä tämmösenkin. Ja tää on todella niinku ihana tämmönen. Näyttää, että tää on tällainen niinku hyvinkin arkikäytössä menevä. Se on nyt tuo vipa tuolla. Ihana kiilto. Ja näin paljon siis ihania tuotteita. Osa itse hankittuja. Suurin osa ehkä lahjaksi tuli. Ihan valtavan paljon kiitoksia. Ja kiitos kaikille, kun olette lähteneet Oriflameen mun kautta mukaan. Niin täällä on, niin kun, on paljon mahdollisuuksia, että sä voit ostaa vaan itselle tai tilata myöskin sitten ystäville samalla kertaa. Ja sitten voi kerätä omaa tiimiä ja voi jopa niin kuin lähteä yrittäjäksi sitten ehkä jonkun ajan päästä, kun on saanut itselleen jonkunlaisen tiimin kerättyä, minkälaista sitten ansiotasoa havitteleekaan, niin kaikki on mahdollista ja ihana kun on tällainen mahdollisuus, niin mahdollisuudet on rajattomat ja kaikkia niin kun tätä kannattaa lähteä kokeilemaan, että mitään ei menetä, mutta paljon voi saada. Ja kiitos kun katsoitte videon, kiitos jo mukaan lähteneille, kiitos Sanna-Liisille ihanista lahjoista ja nähdään seuraavassa videossa. Heippa!